tänään arvostelussa. Pass Simulator 16. Tässä pelissä nimenomaan pitäisi pyörittää bussiyritystä ja sitten ajaa itse näitä reittejä myöskin. Ja tehdä reittejä, mikä nyt niin kuin suorilta käsin kuulostaa ihan mielenkiintoiselle ja hienolle idealle. Mutta tässä pelissä on ongelmana, että toteutus on jäänyt vähän puolivaiheeseen. Muun muassa toi tekoäly on unohdettu kokonaan tästä pelistä melkein. Siihen pitäisi kiinnittää enemmän huomioon. Tällä hetkellä ajoneuvot ajaa ihan siihen suun kiinni. Jalankulkijat kävelee bussin alle ihan satunnaisesti, vaikka olet lähdössä bussivarikolta ja olet seissyt siinä 15 minuuttia ja lähdet liikkeelle, niin sieltä saattaa sieltä saattaa kevyt jalkaväki juoksee ja siinä akseleiden väli ihan väkisin. Suurimmat grafiikkaongelmat tähän mennessä kyseisessä pelissä on muun muassa ajoneuvojen vilkut ei näy, valot ei näy. Eli siis sulla ne on tehty sinne ja mä oon jossain tapauksessa nähnyt, että vilkku menee päälle, mutta se on jossain siellä ajoneuvon sisällä, jota ei sen jälkeen edes huomaa, jotakin sulla ei oikeastaan ole mitään hajua, että mihinkä kaikki on menossa. Tekoälyn fysiikka on olematonta. Sitä ei ole tehty tähän peliin. Bussista se löytyy ja se oli ihan kohtuullinen ja realistinen, ihan hyväkin. Ainut mikä mulla oli itsellä vähän ratin kanssa säätöongelmia, että se oli pirun jäykkä heti alusta lähtien, mutta se nyt ei ole sellaista mitään täysin vakavaa verrattuna siihen, että sulla on ajoneuvoja, jotka kulkee kuin magneettijunat. Ja siinä vaiheessa, varsinkin kun puuttuu valografiikat, niin sä et näe muun muassa jarruvaloja ollenkaan, jolloin sä huomaat, että yhtäkkiä joku ajoneuvo saattaa pysähtyä 100 metriä, kun jalankulkija kävelee suojatielle. Se vetää liinat kiinni 100 metriä ennen suojatietä, ja ainut mistä sä huomaat, että sä näet, että nyt se pysähtyi. Ja jolloin sä hyppäät jarrupolkimen päälle, ja sulla ei ole mitään mahdollisuuksia pysähtyä, koska bussissa on kuitenkin fysiikat kunnossa, ja pysähtymismatka on jotain 50-100 metriä 50 vauhdissa, mikä on mun mielestä vähän jopa menee epärealistisen puolelle, vaikka siihen on varmasti yritetty ajatella sitä puolen sekunnin sääntöä jarruihin sun muihin. Ja tämän kruunaa vielä kaiken päälle sen, että siellä välillä mä huomasin pieniä tollasia bugeja, mitä ei ole ajateltu. Että mulla oli muun muassa seniorilipu tuli etuovesta sisään ja mä sain annettua sille rahat ja lipun. Ja siinä vaiheessa se mummeli käveli sisään ja paineli takaovesta pihalle ja lähti kävelemään jalkakäytävällä. Että siellä oli melko se huvittava fiilis. Grafiikkapukeja, no se ei ollut itse asiassa ihan hirveän paha, mitä mä ensin katselin, että mä oon nähnyt AAA-julkaisuissakin pahempia ongelmia, mitä tässä. Pois lukien sitten yksi asiakas, joka nyt sattui yhtäkkiä, kun se oli antamassa rahaa, niin se rupesi nuolemaan sitä, niin kuin sitä mun kassalaidetta sattumalta. Mikä nyt taas nosti sellaista mitä vittua fiilistä. Reittisuunnittelu oli ihan hyvin toteutettu tässä, paitsi lukuun ottamatta sitä huomiota, että joka kerta kun sä muutit sun bussireittiä, sun piti ensin itse ajaa se, jolloin heti jos sä muutit jotain siinä reittisuunnitelmassa, niin sä jouduit uudelleen ajamaan koko pätkän läpi, mikä on tietysti, se rupeaa jossain vaiheessa turhauttaa, jos sä teet pieniä muokkauksia pariin kolmeen vuoroon, kun sulla on niitä useampia niitä linjoja siinä, niin se toi huomattavan väärän ongelmia. Ja noista bugeista mä en tiedä, että oliko tää nyt sellainen niin suoranainen bugi, mitä mä huomasin, mutta välillä musta tuntuu, että toi pakki ja jarru oli kytketty samalle akselille, mikä oli mun mielestä
hämmentävää. Se voi olla tietysti ihan mun omissa käyttäjäfiiliksissä, että mä olen unohtanut painaa jotain tai tehdä jotain, että se on kytkenyt se automaattisesti päälle, mutta se varmaan selviää myöhemmin, jos mä jaksan vielä tätä peliä pelata jatkossa. Grafiikkapuolesta siitä oli todella paljon oli puhetta tuolla, kun mulla oli toi striimikin, mistä toi videopätkät on kaikki revitty, niin tää näyttää melkeinpä täsmälleen Bus Simulator 12, mutta ehkä tossa oli kuitenkin sen verran mä huomasin erona, että tää oli jopa ehkä vähän normaalia rumemman näköinenkin siihen, puhumattakaan sitten, että kuinka paljon tästä oli karsittu ominaisuuksia siihen nähden. Et ilmeisesti alkujaan tässä oli yritetty lähteä kilpailemaan OMSI 2 kanssa, ja siinä oli, no, jos tekoäly on ollut samaa luokkaa, niin sehän nyt ei korjaa mitään, että sieltä karsitaan tavaraa pois ja tyhmennetään ja yksinkertaistetaan tyhmennetään käyttäjäsysteemiä ja poistetaan ominaisuuksia. Sitten muita grafiikkapuolen juttuja oli, että muun muassa mittaristossa oli, vaikka se oli, mutta se voisi olla selkeämpi, että se oli, mulla ainakin mä yritin vetää ultragrafiikoilla ja 1080 resoluutiolla, ja mulla ei ollut mitään hajua, että kuinka lujaa mä menen, koska yksinkertaisesti tuossa pelissä sä et nähnyt, että sä et yksinkertaisesti pysty näkemään mittaristoa niin tarkasti, koska se pikselöityy, josta seurasi välittömästi muutamia ylinopeussakkoja ja hysteeristä vittuutumista koko peliin. Ehkä tällaisena loppukaneettina ja yhteenvetona mä sanoisin tästä pelistä, että tää on yritetty lähteä vähän niinku kevyemmällä systeemillä, mitä OMSI 2 on lähtenyt tekemään, ja vaikka tässä on positiivisen puolina uramoodi, mitä mun mielestä OMSissa nyt ei silleen oo, ja tää on ehkä vähän niinku simulaattoreille niin tollanen aloitusystävällisempi, että tässä ei oo noita tietokoneita niin paljon ja ei oo noita vuorojen ja reittien tunnistetietoja, ja niin näitä tällaisia ei tarvii etsiä, mikä oli nostaa ainakin mulla sitä kynnystä lähteä pelaamaan ylipäätänsä OMSI 2. Ja tää oli niinku käyttöjärjestelmältä, että oli huomattavasti simppelimpi ehkä jopa, mikä verrattuna vaikka OMSI 2. Sinänsä näitä pelejä ei voi verrata keskenään, koska lähtökohdat on niin erilaiset, mutta juh. Tähän mennessä ton tekoälyn osalta, niin mä en ainakaan pysty itse suosittelemaan tätä peliä kellekään. Et jos kestää sen ja sen, että se nää ajoneuvon nopeutta ja kamikatsen jalankulkijoita ja tällaisia, jos sä pystyt ne handlaamaan, niin sit tää voikin sopia, mutta mä melkein suosittelisin. Tää on melkein sama hintainen, mitä mä nyt kattelin Steamistä. Verrattuna OMSI 2, tää oli vissiin 10 vai 2 halvempi. Mutta kyllä mä melkein siinä vaiheessa sijoittaisin sen rahan siihen ja ostaisin sen kunnollisen simulaattorin. Juh, ei muuta tällä erää. Katsellaan ensi kerralla.